Tällä kertaa Alpeilla keittiössä ollaan jännän äärellä, koska mun täytyy tunnustaa, mä en ole koskaan kokeillut ennen tällaista M-Nutrionin heraproteiinijauhetta niin, että siitä tehtäisiin pannukakku. Ja pannukakun päälle tehdään tällainen urheilijalle sopiva muikunmädistä ja papan humus punajuuresta sellainen levite. Ja kaiken kruunaan tietysti aika paljon laitetaan kasviksia siihen. Ja mun mielestä tämmönen haaste itselle on ihan hauska, koska mä en oikeasti käytä tällaisia, mitkä on tarkoitettu huippu-urheilijoille ja urheileville ihmisille. Mutta tästä on hauska kokeilla, että saadaanko me oikeasti onnistua. Joka tapauksessa, koska on muikunmäti, mikä on mun mielestä yksi parhaista, niin ehdottomasti otetaan sen kanssa samppanjaa. Jos ollaan brunssilla, ehkä huippu-urheilijatkin voi sitä vähän harrastaa. Tai vaihtoehtoisesti appelsiini Pellegrino. Ja tää M-Nutrion heraproteiinijauhe, tää on vaniljalla maustettu. Ja mä vähän luulen, että siellä on makeutta, mutta saadaan tietysti Maldonin suolalla vähän leikattua. Mutta saadaanko tarpeeksi, niin ollaan silti, mä en aio laittaa tähän mitään vehnäjauhoa, vaan pelkästään kananmunaa, täysmaitoa ja tätä heraproteiinijauhetta. Sitten mietitään, millainen balanssi saadaan. Ja muut tuotteet onkin aika yksinkertaisia. Joten mä kutsun ravinne-ekspertin Aleksi Lohen paikalle kertomaan lisää. Miksi nämä M-Nutrition tuotteet on niin tärkeitä teille urheileville henkilöille? No jos katsotaan vaikka nyt tätä tuotetta tässä, heraproteiini, niin eihän tämän laadukkaampaa proteiinia voisi sanoa, että maailmasta löydy ylipäätäänsäkään. Ja kompakti, helppo käyttää, säilyy hyvin, mutta tosiaan niin aminohappoprofiili on ihan täydellinen näissä. Ja mehän tiedetään, että kovasti liikkuvat, niin ne patekset tarvitsee proteiinia, eli näitä aminohappoja. Perinteisestihän tätä käytetään ihan tämmöisenään, mistä nämä on lähtenytkin, nämä heraproteiinin käyttö, niin on monesti se suorituksen jälkeen. Palautusjuomana. Nopea. Jep, just näin, veteen tai johonkin nesteeseen mihin haluaa. Mutta sitten nykypäivänä on tullut näitä vaihtoehtoja, että voi säveltää, mitä tässä ollaan nyt käsittääkseni tekemässä, niin vaikkapa ihan ruokia.